Tervetuloa takaisin ja jatketaan suoraan seuraavaan kysymykseen. Mitä on rakkaus? Kemiallinen häiriötila aivoissa, joka on sittemmin romantisoitu ja siitä on tehty niin paljon tarinoita, että sille on annettu jonkunlainen uskottava olemassa oleva asia, mutta todellisuudessa kyseessä on kemiallinen tila päässä, mikä johtaa siihen, että sä haluat viettää aikaa jonkun toisen ihmisen kanssa, ettei sapelihammastiikeri tule ja syö sitä toista, kun se odottaa lasta. Mahtava vastaus. Olipa kerran elämä. Keskiviikkoisin 8:00 Maikkarilla.